Uudet kengät ja ihan mutainen pelto. Yök. Terveiset sinne ruudun toiselle puolelle ja tervetuloa uuden videon pariin. Tahkolta on kotiuduttu ja nyt ollaan taas aurinkoisilla kotipoluilla. Ja se minkä takia täällä ollaan, niin mulla tuli aivan pakottava tarve lähteä kuvaamaan vähän 4K-videota, jotta mä pääsen editoimaan ja toivottavasti julkaisemaankin sitä. Eli mä haluan nähdä, toimiiko mun laitteet ja editointiohjelma 4K-videon kanssa ja eroako se jotenkin selkeästi tosta aikaisemmasta laadusta. Voitte oikeastaan pistellä kommenttiin, että miltä se teidän mielestä näyttää. Onko tässä mitään eroa suuntaan tai toiseen? Mulla on kuvauskalustossa kaksi muutakin pientä eroa siihen, mitä mä normaalisti kuvaan. Mulla on tässä GoPro ympärillä toi Media Mod, eli siinä on toi tuulen suoja mikin päällä. Eli ei pitäisi kuulua sitä tuulen kohinaa, vaikka tää tuulee aika tuhdisti. Ja toinen ero on se, että mulla ei ole sitä maxilinssiä, vaan toi GoPro on ihan vakio linssin suoja. Eli videon aihe on ihan vaan nätti keli, kotipolut ja pientä kameran ja ominaisuuksien testailu. Ei sen kummempaa. Ei se aina tarvi olla niin ihmeellistä. Nyt tulee hienot portaat. Kattokaa. Nyt on niin kova tuuli, että on ihan pakko testimielessä vähän höpöttää jotain. Mikään juoksulenkkihän tämä ei varsinaisesti ole, enemmänkin kuvailua ja ulkoilua. Tahkon 4000 nousumetri mäkiviikko painaa vielä kropassa, niin parempikin ottaa ja iisisti. Viikon päästä on kuitenkin Mustavuori vertikaali ja sinnehän lähdetään voittamaan. Ainakin itsensä. Ei vaan nauttimaan sinne lähdetään. Tulkaa tekin sinne joko katsomaan tai miksei vaikka ihan tunkkaamaankin. Hieno tapahtuma, voin suositella. Olin siellä viime vuonnakin ja tein siitä ihan videonkin. Käykää tsekkaa se, jos et ole vielä nähnyt sitä. Hopi hopi. Ei vielä, kattokaa tää video ensin loppuun. Se oli semmonen noin 5 kilometriä ja 45 minuutin kevyt kamerahölkkä. Pistäkää kommenttia, mitä piditte, miltä näytti, tulis mitään kysymyksiä. Peukaloa ylös, jos tykkäsitte videosta ja jaksoitte katsella tänne asti. Jos haluatte nähdä tätä ja paljon muuta jatkossakin, niin pistäkää kanavaa tilaukseen. Arvostan suuresti. Mä en tosiaan itse vielä tässä vaiheessa tiedä yhtään, että millainen tästä videosta tuli ja miltä toi kuvanlaatu näyttää yhä, mutta mä voin pistää tähän toho vaikka tekstinä, niin tiedätte meikäläisenkin mielipiteen. Ja on tää ainakin jonkunlainen, jos te nyt katsotte tätä, niin se tarkoittaa, että mä oon julkaissut. Mä hölkkäilen tästä vielä viimeiset muutamat sadat metrit kotiin ja sit tää on tosiaan tässä, mutta ei mitään, nähdään seuraavalla videolla ja ehkä jopa Mustavuoressa.
ei muuta kuin seuraava kerta. Se on moro!